Nyt on englannin opiskelu todella helppoa. Uusi laajennettu Private Teacher on markkinoiden monipuolisin englannin opetusohjelma. Opit englantia tehokkaasti oman yksityisopettajan johdolla. Private Teacher sisältää nyt 18 erilaista harjoitusohjelmaa. Mukana on kielioppia, kuulun ymmärtämistä, ääntämisharjoituksia ja sanastoa kehittäviä pelejä. Opi ääntämään ammattiopettajan johdolla. Lausumisharjoitus sisältää monipuolisia sanastoja lausuttuna joko englantilaisittain tai amerikkalaisittain. Advertisement. Advertisement. Affair. Affair. Baker. Baker. Busy. Busy. Carpenter. Carpenter. Voit myös äänittää oman lausumisesi. Ohjelma vertaa sitä alkuperäiseen ja antaa palautteen. Private Teacher on väsymätön opettaja. Ohjelma sisältää kaikki englannin kieliopin harjoitukset. Private Teacher eroaa muista opetusohjelmista siinä, että se huomioi virheet ja tarjoaa samanlaisia harjoituksia, kunnes asia on opittu. Ohjelma pystyy tuottamaan tuhansia lauseita ja muistaa saavuttamasi tason. Mukana olevien hauskojen pelien avulla voit kehittää sanavarastoasi. Oppiminen on hauskaa tällä uudella Private Teacher-ohjelmalla. Private Teacher soveltuu englannin opiskeluun aina ala-asteelta yliopistoon. Hanki nyt itsellesi väsymätön opettaja. Soita ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa itsellesi Private Teacher englannin opiskeluohjelma. Vain 199 markkaa. Soita heti.